Myyntilaskelma. Myyntilaskelma on oikeastaan näistä kaikista laskelmista tärkein, koska on tärkeää tietää, mistä se raha tulee, eikä pelkästään, että mihin se raha menee, niin kuin kannattavuuslaskelmassa selvitimme. Liiketoimintasuunnitelman tekstiosiosta tulee nämä tuote- ja palvelukohdat valmiiksi, eli täällä on leikkaus 35 € yhtenä tuoteryhmänä, seuraavana värjäys 120 €, permamentti 130 €, kampaus 90 €, tuotemyynti 15 €. Nämä summat ovat ne summat, mitkä asiakas maksaa yrittäjälle, eli niissä on arvonlisävero mukana. Täällä on valmiina myös kohdasta 4 asiakas ja asiakasryhmät. Tässä tapauksessa on ryhmitelty asiakkaat naisiin, miehiin ja lapsiin. Aloitetaan käymään tuoteryhmä kerrallaan näitä läpi. Eli nyt leikkaus keskimäärin maksaa 35 €, toki niin, että nopea leikkaus voi maksaa asiakkaalle 30 € ja haastavampi leikkaus 40 €, mutta valitaan tähän keskihinta, koska näitä sarakkeita on tosiaan vain 6, mitä voi valita. Ja otetaan tästä leikkaushinnasta 35 € arvonlisäveroton hinta, ja se saadaan niin, että jaetaan 35 1,24, koska siinä oli 24% arvonlisäveroa, ja kappalehinnaksi saadaan 28,23 €. Leikkauksessahan ei ole paljon kuluja. Vähän kuluu shampoota, hoitoainetta, jos hiukset pitää pestä ennen hiusten leikkausta. Vähän kuluu muotoilutuotteita, hiuslakkaa. Arvioidaan kustannuksiksi 3 € per hiusten leikkaus. Ja laskelma laskee automaattisesti katteen, joka on 25,23 €. Seuraavaksi käymme tuoteryhmän värjäys, eli hiusten värjäys läpi, ja tänne on laitettu esimerkkihinnaksi 120 €, joka on myös keskiarvohinta. Ajatellaan, että lyhyiden hiusten värjäys maksaisi vaikka 90 € ja pitkien hiusten värjäys lisineen olisi 150 €, ja eniten menisi tuollaista 120 € hiusten värjäystä. Ja tästä taas otetaan ALV pois, eli 120 jaettuna 1,24 on 96,77 €. Samalla lailla mietitään, paljonko värjäykseen tulee tuotekohtaisia kuluja, eli paljonko sitä hiusväriä, kiinniteainetta, shampoota, hoitoainetta, muotoilutuotteita kuluu per värjäys, ja laitetaan 12 € kaikkiin kustannukseineen, kumihanskoineen kaikkineen, ja laskelma laskee, että katteeksi tulee 84,77 €. Kolmas tuoteryhmä on permamentti, jossa taas keskihinta 130 €, jonka asiakas maksaa. Siitä otetaan alviton hinta, saadaan kappalehinnaksi 105 €. Ja permamenttiin ajatellaan kustannuksia noin 10 € per tehty permanentti, jolloin kate on 95 €. Tuoteryhmä 4 on kampaukset, ja niissä samalla lailla, että edullisen kampaus voi olla vaikka 60 € ja joku hieno juhlahääkampaus saattaa olla 150 € riippuen vähän työmäärästä. Ja ajatellaan, että tässä on taas keskihinta 90 €. Siitä otetaan alvi pois jaettuna 1,24, kappalehinnaksi 72,58 €. Kampaukseen kuluu aina hiuspennejä, joku muotoilupatukka voi olla siellä, hiusdonitsi siellä sisällä. Ajatellaan, että ne kaikki kulut olisi 8 € yhteensä. Ja automaattisesti taas saadaan kate 64,58. Ryhmä 5 on tuotemyynti, joka pitää siis kaikki shampoot, hoitoaineet, hiuslakat, mitä yrittäjä myy asiakkailleen mukaan. Ajatellaan, että 15 € oli siis keskihinta näissä tuotteissa, ja siitä alvi pois jaettuna 1,24 saadaan kappale alviton hinta 12,10 €. Ja kampaaja joutuu ostamaan nämä tuotteet tukusta, ja siellä on korkeat hinnat,
ja usein tuotemyynnissä kate on noin 50%, eli ajatellaan, että tässä olisi 6,05 € kulut per tuote, ja näin ollen kate olisi sama, 6,05 €. Sitten täällä oli tullut nämä asiakasryhmät, naiset, miehet, lapset. Ne on tullut sieltä liiketoimintasuunnitelman kohdasta 4. Ja nyt laitetaan, että jokainen asiakasryhmä ostaa vähintään yhtä tuotetta, koska aina jokaisella tuotteella pitää olla myös joku ostaja. Ajatellaan, että parturikampaamossa menisi eniten hiusten leikkauksia. Jos leikkauksia menisi 2,5 per jokainen päivä, jolloin kampaamo on auki, eli maanantaista lauantaihin, 25 päivää kuukaudessa, niin ajatellaan, että yhteensä näitä hiusten leikkauksia parturikampaamossa tehtäisiin 75 kappaletta kuukaudessa. Niistä naiset ostaisivat 55 kappaletta, miehet 13 ja lapset 7. Näin ollen laskelma laskee automaattisesti myyntimäärät. Seuraavaksi värjäykset. Niitä menisi kuukaudessa naisille 37 kappaletta ja miehille 2 kappaletta, eli yhteensä 39 kappaletta. Permamentteja menisi vähemmän, niitä menisi vain 2 viikossa, eli kuukaudessa 8, ja niissä ostajat ovat naiset. Kampauksia menisi vielä vähemmän. Voidaan ajatella, että kampausten sesonkiaikaa olisi kesäaika, jolloin monet menevät naimisiin ja tekevät hääkampauksia, ja vastaavasti myös pikkujouluaika, jolloin halutaan hienommat hiukset ja ehkä itsenäisyysjuhliinkin hieno kampaus, niin sitten voidaan ajatella, että paljonko kampauksia menisi vuositasolla ja sitten jakaa niitä sitten kuukausikohdittain. Ja nyt tässä laskelmassa on ajatellut, että kampauksia menisi 3 kuukaudessa ja niitä ostaisi naiset. Tuotemyyntiä voi parturikampaamossa mennä aika paljonkin, mutta tässä ajatellaan, että noin 30 kappaletta yhteensä kuukaudessa, eli laitetaan naisille 28 tuotetta ja miehet ostaisivat 2 tuotetta. Seuraavaksi siirrymme tarkastelemaan näitä alla olevia lukuja, ja näistä luvuistahan on saatu pohjat tuolta edellisestä kannattavuuslaskelmasta. Tärkeintä on seurata tätä erotuslukua, eli erotuksen pitää olla positiivinen. Jos luku on negatiivinen, se tarkoittaa sitä, että pitää miettiä mahdollista lisämyyntitarvetta. Ja mahdollista lisämyyntitarvetta saa joko niin, että nostaa volyymeja, eli palveluiden tai tuotteiden myyntimääriä, tai sitten nostaa hintoja, eli tuotteiden tai palveluiden hintoja. Mutta tämän luvun pitäisi olla positiivinen, ja vielä niin, että jos pääsee alle 80% tavoitelukuun, niin se on jo todella hyvä ja kova luku alkavalle yrittäjälle, mutta edes niin, että se olisi plussalla, niin sekin riittää. Ja nämä luvut tosiaan tulevat kulut ja kaikki tuolta kannattavuuslaskelmasta sekä toki näistä myyntilaskelman tarkoista tuotekohtaisista kustannuksista. Seuraavaksi otamme 3 vuoden tulosennusteen, minkä liiketoimintasuunnitelma.com laskee valmiiksi, eli klikataan se auki ja nämä luvut tulevat tänne valmiina. Jos niitä on tarvetta muuttaa, niitä pääsee muuttamaan noihin sinisiin kohtiin, mutta tämä on automaatio. Tärkeintä on miettiä aina se ensimmäisen vuoden ennuste, koska se on ehkä se kaikkein tärkein ja kriittisin yrityksen ensimmäinen vuosi.